Ihan kiva tää season, Mikki ainakin tykkäs pelaa, mutta se Mikki, Mikki meni rikki, niin se on mä jo tohonkin uuden. Mikki meni rikki. Sininen pistoli. Pakko sanoa, että siis mä nyt on kuunnellut, kun porukka oikeesti niinku itkee ja valittaa näistä grafiikoista. Mun mielestä on siisti. Niin siis sitä fresh. Mekin. Sitten niinku, mulle tulee tästä vaan mieleen se niinku... Okay. No, siis on nolla. Aa, tässä mun uutta vieressä. Aa, onks se tyyppi? Oh. Aa, täällä on kaksikin. Okkasin yhden. Mun mielestä on tässä. Aa, se kaveri on tota kanta kans. Okei, perun puhelin ja molemmat oli ihan. Jep. Kuka ampui täällä jossain? Ampuks joku. No me kuinka sen burstin jossain tää? Aa, tuolla. Se on vaan alkosella. Tapoin. Se oli yksiksen. Joo. Siinä menee toinen siinä mäellä. Nokkasin. Joo. Tää mä haluun mennä meidän aarre. Mä en saa ampua burstin. Tässä sulle minee. Tossa on viltattu kyllä. Ei se varmaan enää ketään ole. Joo, tossa tapahtuu jo. Tossa hakkaa. Kuoli. Täällä fightaa tässä joella. Tappo mun mielestä. Okei. Okay. Aa, joku sniputtaa minua. Aa, tossa. Joo, tossa tiedä. Rikottu shield. Nokkasin. Kas ne ei osuttu. Varas se snipu. Shieldit pois. Loomi! Se on one shot, se on one shot. Jup, sain. Kuoli. Sata osuttu siihen yhtä. Joo, siihen oikeen puolella mä nokkasin sen. Joo. Puske. Choppi tuli mä ihan viereen, mun on tossa. Hitattu. Heikä se on lovi. Älä siitä samasta saaklin reiästä ehkä ammu. Nice. Ei ehkä tarvi ampua samasta kohdasta, jos olisi vaan kiertänyt, niin se olisi ollut nopeampaa tappaa toi. Se on me vastaan yksi tiimi ja yksi yksinäinen varmaan. Mistä se ampu? Se ampui jostain tuolta äänestä. Jostain tuolta baseista, mutta kun tuolla on tuollainen clusterfukki, niin eihän tosta... Liikku tossa luuttia edes. Se yksinäinen on tuolla, tai tuolla on tyyppi. Hitattu 105 tuolla, nokattu toinen duo tyypistä. Juu. Se ei pääse revasta, koska se jää stormiin, se on niin kaukana. Älä piikkaa hirveämmin. Se yksi, anna se yksinäinen ampu. Joo, ammu singolla tuohon metallibeissiin. Sata on osuttu siihen. Ammu metallibeissi, ammu metalli. Sä vaan suplii tossa, ammu aarel. Joo, me loppu puhit siitä. Joo, on yksi tippu alas, yksi kuoli. No niin, se on yksi tuo enää. Ota singon! No yes. Niin, nice, let's go. Vittu se hitti. No niin, nice. Mä olis ollut se singon, kun tää tajusin just. Roppasin ei se mitään, mä sain... Paljon muuta saan tappaa? Saat aika paljon. No siis, edelleenkin, me on sitä mieltä, että sinun kaikki katsojat ei oo oikeesti sellaisia niinku tyhmiä idiootteja. Mut kun sit siellä on sellaisia tyyppejä... No ne äänekkäämmät ne. Niin, siis, mitä onks ne oikeesti vaan niinku haluuksella niinku... täysiä niinku mulukkuja, vai onko se vaan sitten se, että ne vaan pärisee niinku niin jonnemaisesti se, siis niinku mie en vaan käsitä. Joo. Tää majakka on ihan hieno. Majakka oli hieno. Tää vaihdetaan vaikka nytte. No, siinä vandaken. Saat sen. Jup. No, saanko? Hege. Vahingossa painoin. No näköjään mennään tästä. Oi ku reitti. Joo! Eli katso shieldit ja hitattu. Sain. Tässä on toinen. Ne blok... Ne hiilaa. Eli katso... Osuttu shield... Sillä ei paljon HP. Hyvä. Nice, hyvä. Kari, mulle. Kalan auki. Kiinni. Piti tää toi vitsi. Aa, fuck! Koko... Joo, tippu mukaan alas sitä yksi miten tyyppi. Se tiputti ton koko paskan? Come on! No, mulla on kaveri täällä. Aa, mä tosin. Tulee kohta ennen sisään. Aa, mulla on nää. Joo, sä kyllä burstilla varmaan hittat paremmin, kuin mä tällä pistolla löytä. Nokkasin. Se frendi on täällä. Olen löytänyt shieldia. Bob's your uncle.
Se on kyllä jännä fiilis. Se pitkään aikaa on oikeastaan sellainen fiilis, että tämä peli on oikeasti kivaa pelata. Jep, vielä. Niin, no minä nyt ootan, että ne ruvetaan taas keksimään kaikkia hienouksia. Ja tykkäsin siis Kimin ehdotuksesta, että tuon niin kuin Ballerin lentokoneen ja robotin yhdistynyt. Joo, se olisi niin ihan. Onko tässä tyyppi vai lagasko tuo? Joo, tässä on tyyppi. Oota, mä tulen sinne päin. En muista mistä sä se pätkässä se niinku toinen valittaa. Miksi sä aina niinku teet videota sillä tavalla, että mä näytän idiotilla? Koska minä editoin, minä päätän. Niin, se veren, se on silleen. Joo, se frendi ampuu. Kaveri tulee tässä vähän kauempaa. Just ampuu kauempaa. Tossa. Tää lilla pistooli on vähän jännä. Epopi alue. Mä jiittän tää alas. Jaji! Eiköhän se kuole sinne. Ei vielä. Sata osuttu sinne, nyt se kuolee ainakin. Mä oon 5 HP. Mä menen nokkiin Heke. Heke kannan mut! Ai niin totta. Nyt se pystyy kantaa. Mä en edes jättää. Let me carry you. Nyt se ampuu. Heitä mut. No ei, ois voinut heittää. Mä heitin se. Voi paska! Toipa oli, jos se heitti sen tuota, kuinka kaukaa se heitti? Se en heitti, kato missä se on, se on tuolla talolla vasta, missä me oltiin Stormissa. Elämänsä Kobe. Mä oon pelkkä pumppu. Joo, mä oon kuollut. Oon rikottu vähän shieldiin tot. Se kantaa mua mikkiä, se vihe mut. No! Pisti kivit päälle! Oh! Vaan se heitti sut! Huisaa. Kaks äijä. Yks ampuu jonnekin ihan perseeseen. Ihan. Toi takana. Ai selkä. Oh, mä hyppäsin pois. Fuck. Mäkin. Ja ne vittu su... Millä ne ampuu? Mä tarviin minne. Oh, mä nokkasin toisen! Oh. Mulla ei matskuu paljon. Sinä meni mun naanaat sit. Mitä? Kuka tos pil... Kuka sinä bildaa? Kuka sinä netis on? Minä näköjään. Mitä vittua mitkee? Mulla on bildaus päällä. Mitä näet? Joo, mä oon lovi. Mä oon 1 HP. Se on toinen on 30 HP, please saa se. Oh. Onks se on Sinko? Tule kuteen. Mä käytin mun vikan kudin tohon seinään. Please, nyt jos heti tossa. Jolo. Moderniin. Männi on vaihtunut. Mulla on ne tyyppi. Saatas. Toiskin talossa aina. Hittasin sitä setkäks päähän, se päätti hiila. I got this. Taasko se kuolee sun mikki? Nyt kuuluu pelkästään prrrr. Sit kuuluu vähän se, kun sä puhut. Ei se mene tyyppi on tullut. Kuuluu vaan koko ajan, että joku räplää sitä mikkiä. Mitäs kalasossa? Joo, mä hittasin tuolla kaukana olevia kahta. Joku muu ampu. Hitattu. 40. Tuolla oleva. Joo, varaa ettei kukaan sniputa kylkeen. Ai niitä ammutaan singolla tuolta. Joo, selkä. SV. Miten toi ei osu? Kuoli. Rikattu shieldit, joo. Se on one shot. Hyvä. Mä otan tuolle ilasti jopun nyt. Meidän vieressä pilda. Meidän vieressä boksas tyypit. Ihan Sinko. Voisko nää fightaa keskenään? Rikottu shieldit siltä yhdeltä. Nokattu. Pusketaan. Tässä mulla. Jaa, tää yks räjättää mua singolla sitten. No niin, se on... mun alapuolelle se sinkotyy. Tässä, mun ees. Pildaa metalli.
Se varmaan menee tiputtaa. Se kuoli! Nice! Let's go! Vaikka se mikki vähän kusi. Mä en kyllä tehnyt paljon mitään, koska mä en vieläkään osaa pelaa kunnolla tätä. Mutta toinen voitto. Meillä on hyvä voittoprosentti silleen, joku 33% ehkä.